Venetsialaisesta kotiuduttu, eikä ihan ehejin nahoin. Aloitetaan siitä. Elikkä remmiähtimen väliääritin paskana, ajovalo paskana. Se meni siellä vähän auton alla ja otti vähän pakoputkiihin ja mitä kaikkia. Puskuri. Vähän ihottumaa, lokasuoja kasas. Toinen takakylki. Aika lailla samalla mallilla kuin Seinäjoen jäljiltä oli tämä toinen kylki. Oli aika hurjat taistelut. Mäpä kerron niistä nyt seuraavaksi sitten. Käytiin tässä SM-sarjan ohella ajamassa Venetsia Driftin 2018 Kokkolassa. Top 8 sakkiin 33 kuljettajasta selvittiin. Tää aika hyvin. Aika hyvin rähistin kummiskin. Se on lauantai-aamu ja ollaan lähdössä Venetsia Driftinkin Kokkolaan. Vittu kun lähti hyvin. Tässä on pakattu autoa. Runnoin sinne viimeisiä tavaroita. Arvakkaa mitä tuo teki. Sokka oli lähtenyt pois paikaltansa ja se vähän tussautti. Onneksi ei nyt paljoa, mutta on se ihan valkoisena koko auto kummiskin vähän. Yes. No niin, siivoamaan ja sitten kohti Kokkolaa. Katsastuksesta selvitty. Yllätys, yllätys. Vahtosammutin huomatti. Täällä on vähän laatikot tänne. Jauhetta, niin tuohan nyt näkyy kilometrin päähän. Se on tyhjä ja ei mitään. Patsastuksesta läpi ja nyt sitten ohjaaja kokouksessa. Mikä sulla siellä pölyää? Pitäisikö siivota välillä laatikolta? Saat. Se on sellainen suoja-aine. Niin, teltan suoja-aine, saatan. Eli tuolta on entry, tältä kaukaa, siellä on autoviivalla, jos näkyy, Falkki odottaa siellä. Sieltä on sukellettu. Täällä Johannekin on ensimmäinen klippi. No voi huhuijaa. Aika siisti. Hetki ennen kuin löytyy hyvä linja tähän. Tuolta tullaan tosi lujaa ja siitä pitäisi heittää suoraan. Tässä on vielä tällainen jakaja, niin se pitää ottaa päästä ja tässä on ensimmäinen klippi. Se voi olla, että tuonne pitää tuonne ensimmäiselle kaistalle sukeltaa. Siitä pitää ottaa joku merkki ja sitten heittää. Vittu, tää on vaikea. Tänne pitää vaihtaa kakkosen. No, tänne pitää tulla perään edellä. Kakkoselle ja oi vittu, mitä rykimistä kuule, sä et tiedäkään. Ei me päässä edes lajitteluihin, kun vetonivelet antaa periksi. Ja tän kakkosklipin jälkeen heti perään on tuonne kolmosklippi tuossa johonakin. Vaara paikkoja on muutama. Joo, vaihteita joutuu vähän vaihtelemaan. Kolmosella sisään, kakkonen tuonne päätyhy ja kun pääsee sieltä päädystä, niin kolmonen taas tupaha. Ja sitten kun pääsee tänne, niin taas kakkonen. Joutuu vähän vaihdella. No niin, tää tarkkana sitten se oikea vaihe. Niin no. Mä oon nyt estänyt, ettei saa vitosta ja kutosta ollenkaan päällä. Harjoitteluus oli jopa 4 tuntia aikaa reenata.
mutta kun kuljettaja oli tosi paljon, niin saattoi kuin joku vihreäni veto alle. Taas kikkailtiin 225 ja 265 semisliksillä siinä, ja kun 265 semisliksiä vaihtoi alle, niin tuli taas ajamisesta tosi hirveää, ja lajitteluihin lähdettiin sitten 225, ja se oli ihan oikea ratkaisu. Silti tällä katurenkaalla lajitteluiden entryyn 91 kilometriä tunnissa. Samaa vauhtia mitä semisliksiä äijät veti. Mutta mulla oli vissiinkin vähän erilainen entry-tyyli sitten tulla sisään verraten muihin. Koska tästä sitten myöhemmin enemmän. Siitä kakkospyöristä pitää ajaa läpi sutimalla. Ja sitten sit se pitää vaan saada sinne aika ulkoreunaan, mutta ei nurmikolle. Ja sieltä tulemaan. Ja siinä joku yksi vaihtoehto ajaa, että sä pääset sinne loppuun asti. Aikaisemmat ryhmät C ja D ovat nyt ryhmä 1. Aikaisemmat ryhmät A ja B ovat ryhmä 2. Harjoittelemme puoli tuntia per ryhmä. Ryhmä 1 aloittaa N, Y, D. Rupia tykkäämään näistä, kun vähän bussataan ja nojataan betoniseiniä. Tästä se lähtö. Mäki. Pekkakin. Yes. Yhtä nätisti vielä. Siinä on aika kapia se kolmas klipin jälkeen oleva kohta, niin mennään tosi läheltä seinä. Ei mitään, lajitteluihin. Harjoituksessa oli tosi haparoovaa se meneminen. Justiin näiden rengassotkujen takia, kun ei löydy sitä oikeaa. Ja 225 mentiin lämmittelyveto alle. Se oli kauhea haparointia. Ensimmäisen lajitteluveto, siitä 69 pistettä. Ja melkein suoristin neulan silmässä toisessa päädyssä. Ja toisen lajitteluvetoon, siitä 0, ensimmäisessä neulan silmässä moottoriin tuli joku hikka, ei vastannut kaasua ja se vähän kyykähti niinku siihen ja se oli sillä selvä. Muuten se veto olisi ollut kyllä, se olisi ollut siellä 70-80 välillä uskoisin. Se meni aika mallikkaasti ainakin siihen asti. Thank you.
taitteluista napsahti 15 sija 33 kuljettajasta. Ja siitä sitten kaavi. 6425. Top 30 kaavi ajetaan. Lajittelus 15 sija. Ja nyt olemme top 32 vastaan Kaukosen Ville. Viimeksi viime vuonna Gemores finaaliin saettiin Kaukosen Villeä vastaan. Ja nyt uudestaan sitten täällä Venetsia Driftingissä. Taistelemaan sinne ja seuratessa mä olin parempi laittelu kuin Ville, niin liidinveto meni aika rappiin. Ville oli kuulemma vähän suoristellut siellä takana ja tehnyt jotakin muitakin virheitä. Ja sitten niin toisinpäin, minä seuraan Villeä. Aika haparoavaa menoa, mutta kohtalaisesti virheitä siellä täällä ja sitten niin viimeinen neulan silmä, niin siinä kanssa meinasin munata kunnolla, mutta onneksi käsijarru pelasti sen verran, että ei auto suoristunut ja maaliin ja tästä parista jatkuu. Mitä
Keskikorpi on ollut sellainen uusi nousija, tulokaskauttaja SM Drifting-sarjassa ja tehnyt huikeita suorituksia ja pärjännyt hienosti. Siinä kun keskikorpi irtoaa viivasta, molemmat pysytään omalla linjalla, kiihdytetään menemään, mä varmistan, että mä pysyn koko ajan vierellä. Sitten justi ennen entryä ajattelen, että no niin, nyt mä sukellaan vasemmalle. Keskikorpi ottaa ohjaajakokouksessa oli sanottu, että vastaheitolla entrystä sisään. No, keskikorpi teki se. Mutta kun mä en tehnyt kertaakaan samalla lailla sitä vastaheittoa, niin joten en mä osannut sitten odottaa, että tapahtui jotakin tuollaista ja että keskikorpi voisi tehdä noin, koska mä tykkäsin painella vasemmalle siitä ja sitten entrystä vaan sisälle. No, keskikorpi tekee oikein kunnon vastaheitot näin ja samaan aikaan kun se lähtee käyttää oikealle, mä käännän vasemmalle ja autot yhteen. Siitä sitten kauhean räpellyksen kautta entrystä sisään, minä suorana ja keskikorpi uudelleen laittaan autoa luisuihin ja siitä ykkösklipin läpi ja sitten mulla jäi ajovalo auton alle, niin se siellä raahautui menemään ja mä spinnasin heti sitten kakkosklipin kohdassa pyörähdin sinne. Ei mitään, sitten uudestaan keskikorpin veteli veron loppuun ja sitten uudestaan viivalle, siinä meni hetken aikaa kun ajovalo oli revennyt irti ja puskuri roikkui ja välijäähdyttimestä ja rupesi tulemaan nesteet pihalle, niin siinä Tuukka repi sitten puskuri irti lainapis ja keskikorpi katto mitä autoon tuli ja sillä lähti vähän takapuskuria siinä irti ja sitten takaisin viivalle ja uudestaan tällä kertaa sitten minä johdin ja ei mitään, mä otin heti sitten seuraavan auton kaistalle lähdä siitä ja sukkana sisään siitä kiirretin niin paljon kuin lähti ja sitten käänsi omalle kaistalle ja siitä entrystä sisään ja no nyt mentiin sitten ilman osumia ja se veto oli lähes ehkä päivän paras, se oli hirviää tykitystä, aika tyytyväinen olin siihen vetoon ja keskikorpi ensimmäisessä neulasilmässä se spinnas ja sitten sillä hajosi vetoakseli. Ja ilmeisesti se meni siinä, kun me törmättiin siinä ensimmäisessä vedossa yhteen, niin ilmeisesti siinä sitten sillä taittuu kuulemma ja takapään tukivarret ja kaikki johkupäin, että olisiko se sitten en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta kumminkin vetoakseli sillä meni poikki ja ne ei saanut sitten vaihdetuksi uutta sinne jostakin syystä, eikö niillä ollut vai? Niillä oli kyllä aika paljon aikaa korjata se, mutta en tiedä mikä siinä sitten oli loppujen lopuksi syy. Ei saanut autoa kuntoon, tuomaristo päätti tosiaan, että se meni one more time ja siinä oli varmaan joku 10-15 minuuttia niillä aikaa korjata se. Ne otti 5 minuuttia siihen, mä menin vielä viivalle odottelemaan, mutta en saanut sitä kuntoa. Tästä parista sitten mentiin jatkoon. Ajamalla ei menty siitä eteenpäin ja vähän harmittaa silleensä, että tuli tuolla lailla tyhmästi munittua siinä se lähtö, mutta minkäs teet? Siinä kun yrittää kaikkensa, niin sattuu kaikenlaista. Thank you.
Korpia vastaan top 16 battleja. Siinä sattui pieni haaveri suoraan tuolta ennen entryä jo. Jompi kumpi tuli oman kumman päälle ja meni one more time sitten loppujen lopuksi. Mulla meni väliähdytin rikki ja lokasuojalintaan ja ajovalo paskaksi. Joo, anna olla. Joo, ei muuta kuin menoks. Sitten siirryttiin top 8 vaiheeseen ja heiltä tuli Pihlavan Timo vastaan. Pihlavan Timosta ei sitten oikein tiedetty vastustajana, mutta kun itse nyt sen verran, että se on ajanut kauan aikaa. Ja ei mitään viivalle, mä olin parempi lajettelija, mä lähdin ensimmäisenä vetämään johtavan auton roolia ja siitä taas samalla kaavalla entrystä sisään niin lujaa kuin auto kelas. Ja ihan hyvä liidiveto oli. Sitten Timo siellä oli viimeisessä neulan silmässä, sillä oli ollut tosi paljon haasteita. Päässä se tulemaan loppuun, mutta pääsi tulemaan loppuun ja sitten toisinpäin. Alkukiihdytys. En tiedä mitä ihmettä se äijä sääti, mutta siinä odottelin, että koskahan se lähtee. Se oli sellaista niinku hidasta se kiihdyttely ja en tiedä mitä se oikein siinä sääti. Olinko mä tiellä, mä olin kumminkin koko aika rinnalla. En tiedä mikä siinä oli. Jälkeenpäin kävi juttu siis, mutta ei se sitä nyt kyllä mitään sanonut, en kyllä kysynytkään. Kumminkin niin entrystä sitten sisäänhän varmaan mentiin jotakin 70. Ihan ok, siitä seuraalin menemään vähän oli vaikea nolosta paikka paikoin ja ensimmäisen neulan silmään ja se oli aika tiukka ja tuli sinä tosi lähelle ja pysyin lähellä ja sitten menin liian lähelle ja kolmonen tupa ja multa loppu tila ja mä menisin heittää leviäksi, mutta sitten jos mä olisin heittänyt leviäksi, niin mä olisin osunut seinään ja sitten mä väistin seinää ja otin käsijarrusta jo aikaisin kiinni ja käsijarru ei ottanut kunnolla ja en saanut autoa poikittaa ja luistelin suoraan pitkän aikaa ja sitten mä olinkin jo siellä viimeisessä neulan silmässä ja siitä vaan käännyin maaliin ja manasin niin vitusti. Hyvät mahdollisuudet oli siitäkin päässä vielä jatkoon, mutta ei onnistunut. Mä sanoisin ennen kisoja Mimmulle ja muutamalle muullekin, että olisi hienoa päästä ajamaan jotakin rintasta vastaan. Että ihan sama kuinka käy, mutta olisi hienoa ajaa Juha rintasta vastaan kilpaa. Ja se olisi ollut sillä Pihlavan jälkeen seurannan vastas, mutta ei ihan riittänyt mua sinne.
Tuota. Eikä mitään. Loppusijoitus oli top 8 sakissa. Ja hauska kisa. Tauto on nyt kyllä karun näköinen. Vähän sitä siinä vasaroora ja on jotain Kemoda finaaliin, mikä nyt ajetaan sitten 15.9. Sinne kannattamaan sitten pistetään viimeisetkin paukut peliin, mitä meillä nyt on antaa ja nää oikein kunnolla rähisemään sinne. Musta tuntuu, että Kemodasta tulee menemään tosi lujaa. Ja jos saataan vaikka sen keskikorven kanssa sitten sovittua ne ajamiset loppuun asti siellä radalla. Jos sattuu, että päästäis vaikka vastakkain. Katsotaan. Nähdään Kemodassa.